Mä rupee oikeesti pituttaa nää, ei voi sanoa kuvaamattomasti, mä menen jo tapaa kaikki! Mut loppussa se näkee kuitenkin. Mä en tullu. Tiiäks. Voi jumalautaa! Mä tulin. Aa. Wuu! No mitä vitsä te vittu? No huuhuhuhu! Tapasit sen? Joo. Mä oikeesti... Wow, what you doing? Vittu. No niin. Ei! Kato! Ne. Vittu, me ei oo joo. En mä! En mä! Painu helvetti, haista paska. Jumalautta! En mä! Tapaa sun. Fuck! Metsi vaan. Jäpä jäi miinokselle. Ai. Mitä helvettiä? No. Ei jumalauta! Silloin vittu! Oi. Vittu huora veit mun tapaa. Ihan epäreilu, että sulla on tommonen ase vittu. No en mä saa, vieläkään yhtä tappoa. Ei sulla yhtä tappoa? No ei. Vittu sale huonoa. Niin ole. Yes. Ei vittu! Ei vittu! Ei! Vittu on tapahtunut mun matkaa sut. Wow! Wow, nyt on legendaarinen aika meisinkin osa meidän hommas. Mennään. Oh! No niin. Ei! Kato nyt! Haista persee! Tää luovutti, kun mä olin niin vitu hyvä, en mä voi sille mitään. Aaaaaa, jeee! Yeah.